Märtälän koulun hullut hamsterit osallistuivat taiteja 9 kilpailuun. Miltä ne tehtävät tuntui? No, aika vaikeitahan ne oli sille ainakin, kun on kauhea paniikki tuossa kilpailutilanteessa. Et se eka tehtävä tiettiin etukäteen ja se oli kyllä ihan yhtä vaikea kuin odotettiinkin. Toinen tehtävä olisi varmaan ollut ihan helppo, jos ei olisi ollut paniikkia, mutta se luo tietysti oman jännityksesi sitten. Niin, siinä toisessa tehtävässä teillä oli vaikeuksia tosiaan, niin miten sitten, niin kun teitä oli kolme siinä, niin oliko se hankalampaa vai helpompaa sen tehtävän ratkominen sen takia? Ehkä hankalampaa, mutta jos olisi ollut laski, niin se olisi ollut ihan helppoa, koska nuo käytiin nuo aseet just koulussa, mutta laskimenkaan laskettuna. No, mites kokonaisuutena tämä meni sitten kuitenkin? Mennessä tietenkin kisat jatkuu vielä. No, minusta ihan kyllä silleen, en mie oottanut mitään, tai siis ei me nyt viimeisiäkään oltu, että ihan hyvin. Olisi voinut ehkä mennä paremminkin, mutta no, kuhan nyt sieltä seuraavasta kisasta vielä kahauta miten menne. Kiitoksia. Sekä pyörä ykkönen ja hätiteet ovat siirtyneet kotille rastille. Juoni Almo.